No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mä teille näytän, että kuinka tehdä big room housea. Elikkä sitä tyyliä, mitä mä itse kuuntelen ja teen. Meni tässä nopsasti YouTubeen. Älkää yrittäkö sitä, mitä mä oon kattonut. Sitten mennään tänne meidän kanavalle, tai siis minun kanavalle, ja pistetään täältä tämä biisi soimaan etu-copyright strikeista. Elikkä täältä kuulostaa Big Room House. Elikkä tuolta kuulostaa Big Room House. Toivottavasti tää ei ole liian kovalla. Tämä näin. Niin mä pistän vähän. Tässä taitaa olla hyvä. Joten eiköhän aloiteta. Mulla on tässä nyt projekti auki. Tämän projektin nimi on Big Room FLP. Elikkä FL Studio Project. Ja mä oon tätä vähän aloitellut. Mä ajattelin näyttää teille, että miten Big Roomia tehdään. Jos te haluatte, mä voin näyttää, kun mä teen Big Room Housea, niin kun mä aloitan sen tekemisen ihan tyhjästä. Mutta tää on vaan tällainen pikkunen. Mä teille näytän aluksi tää projekti ja no niin. No, täältä näyttää paljon tavaraa. Täällä on kaikki, mitä mä oon käyttänyt, kaikki samplet täällä. Sitten kaikki nää. No, täällä on nää kaikki, aika paljon tavaraa täällä kyllä on. No, mäpä pistän tästä demo pyörimään. Tältä kuulostaa mun projekti tällä hetkellä. Tästä hoksasinkin, että tehdään tähän sellainen kick-tauko. No oikeastaan, katsotaan. Tietenkään mä en oo mikään professional
Mä en oo mikään professional. Mutta täällä on tosiaan nämä melodiat. Täällä näin. Tästä ei näköjään kuulu mitään. Noniin. On tässä keyboardi. Tai ensin mä pistin Serum nimisestä pluginista, näyttää tältä. Niin pistin tällaisen. Tää on plug. Tää on vähän niinku plug. Mutta tää ei oo ihan täysin plug. Tää ei oo plug-osastolla, vaan tää on täällä leads-osastolla. Tässä. Se pitäis normaalisti olla täällä plugged. Tossa se alku. Oho, hups. Väränappi. Sitten kun on tuo ensimmäinen melodia kohta mennyt, niin tää vaihtuu erilaiseksi. Sitten se käyttää yhtä eriä skiniä tässä serumissa. Jos mä en muista, miten se pistettiin. Koska siis tää serum on mulle ihan uusi juttu. Tää ei oo ollut mulla kauan. Tai jostakin pystyn näitä skinejä vaihtelee. Ja jostakin pystytään kokoa. Mä en muista, että mistä. No, se ei nyt haittaa. Se ei nyt haittaa. Kuitenkin mulle uusuttu tää. Niin, mutta tässä olisi se ensimmäinen melodia. Tässä on kaksi eri melodiaa tällä hetkellä. Joka on tämä. Ja sitten on tää. Oottakaapa pikku hetki. Tää. Araba. Tykkään tuossa, että siinä on vähän tota värinää, koska se antaa jotakin tunnelmaa minusta. En tiedä teistä, mutta minusta se tuo pikkasen, niin siksi se on nyt tuon kuulla niin. Joo. Ja sit siitä saa niinku yhteensä. Siitä saa, kun yhdistää ne kahdet, niin saa tällaisen. Ja mä ajattelin, että voisi olla, että jos mä lisäsin vielä jotakin. Eli me voidaan tää tästä kloonata. Sitten. Ja sitten. Mennään tänne. Sitten pistetään serum uuteen. Koska serumissa on parhaimmat nämä liidit tällä hetkellä. Mulla ei tällä hetkellä mitään muita. Ai niin joo, tietenkin. Mä unohin muuten just äsken unohin tärkeimmän asian. Muuten hoksasin äsken ihan tärkeimmän asian. Of course. Niinpä tietenkin. Tässä meidän mikserissä. Niin, pistetään vähän efektiä siihen. Mulla on täällä muutamia efekti, mitä mulla on. Täällä on FAB-filtteriä. Sitten on Valhallaa. Kickstartia. Caramel Crusher. KSOMR Essentials Kick, mutta tää on vain kikkejä varten. Sitten on
OTT ja Sausage Fattener. Ja tässä kun tuo on vähän oupon kuulonen, niin Camel Crusher pitäisi olla se, joka tän täyttää. Kyllä, tuota tarvitaan. Sitten kokeillaan Sausage Fatteneria. Joo, muuten se menee yli sen mikä. Muuten jos se oli kovalla, niin se menee yli se -6 Hz, joka on musiikin teossa se maksimimäärä, mikä saa olla biisissä. Ja se on niinku tässä. Mikseri, näettekö te nämä, mitkä on tässä keskellä? Tässä keskellä on tollanen, näettekö se tuossa sellainen viiva? Mitä on siinä, niin tuossa kohti on se -8 Hz. Mä en nyt muista mikä hertsi se oli, tai joku -6, -8, tai by the way. Sitten katsotaan, kuulostaako vielä oikealta. OTT, no koklataan. Joo. Muuta se ei varmaan tarvi. Joo, se ei tarvi enää yhtään muuta. Sitten tää drop melodia 3. Tai siis tää drop melodi tämä. Niin tämä mulla tuli äsken mieleen, että se saattais tarvita diileitä. Thank you.
Joo. Sitten se saattaisi tarjota tätä reverbia. Tää vois olla hyvä. Katsotaan mitä se nyt kuulostaa. Noi tuli aika kovalla. Ja joo, sitten vaan seuraava melodia. Kauankohan me ollaan rekordattu. 16 minuuttia vielä voi. Joo. Koetaan, että ne olisi joku 20-25 minuutin jaksoja nämä. Jos te haluatte lisää, niin mä voin totta kai tehdä lisää. Joo. Mutta joo. Poistetaan tämä. Sitten meillä oli tuo Serum 5, ei näköjään ollutkaan. Avataan se uudessa kanavassa. Ja nyt me pystytään alkaa tekemään uutta melodiaa. Tai siis ai. No mä käyn sitten. Ottakaa mä. Kopioin eka nämä. Okei, tuo tulee aika isolla. Niin, pistetään tuo channeliin. Katsotaan eka, mikä näistä on vapaa. 32. Joo. Pistetään se 32. 32. Näin. 32. Kokeillaan tällä. Mikä bugi tuohon tuli? Aa, no niin. Nyt editään lisää. Koetaan täältä syntteiltä. Editetään. Ei paha. Ei tääkään. Siis tää Crazy Fest täällä. Tää on kova. Tää on todella hyvä kuulen. Mutta niin kuin varmaan huomaatte, niin se ei sovi tähän. Niin me pitää miettiä, että minkä kuulonen se pitäisi olla, että se sopisi tähän. Okei, eli se tarvii bassoa. Eli hankitaan sille bassoa. Mä en osaa vieläkään käyttää tätä. Eli hankitaan sille basso. Elikkä joku, missä on bassoa. Jos me oltiin tuossa Arabassa, niin jatketaan matkaa täältä. Yeah.
tää saattais ehkä sopii, joten lyödäänpä sille tänne paikka. Okei, tuo olisi kyllä aika autisilta. No, ei kovin kuulostakaan, mutta jotakin se tarvii parantua. Joo, ihan selvästi se tarvii jotain parannettavaa. Koetetaanpa saada sitä pikkasen. Kokeillaan tätä. Nyt tää voisi sopia. Joo. Elikkä siis se tarvii siis. Joo. Kokeillaanpa tätä kikkaa. Kokeillaanpa tätä nopsaa pientä kikkaa. No niin, heti se kuulostaa paremmalta, ainakin minun mielestä. Näitä pisimpiä, kun ne menee toisen päälle, niin me voitais niitä vähän lyhentää, että se ei mene toisen nuotin päälle. Onko täällä mitkä? Meneekö tää nuotin päälle? Meni se nuotin päälle. Eli pitää olla varovaisia, että... Ainakin me nämä otetaan pois. Tai ehkä helpompi tapa olisi tietenkin tää. Okei. Tää olisi tietenkin helpompi tapa. Että me itse pidennetään näitä. Tässä saattaa kestää joku aikaa. Joo. Joo, toi kuulostaa kyllä hyvältä. Voi olla, että... Joudutaan lopettaa tämä rekordaaminen tämän jälkeen, koska on mennyt sen 25 minuuttia, ainakin luulisin, että olisi mennyt. Katsotaanpas. Tsekataas. Joo, joo, kohta pikkuhiljaa, joo. Sitten kun nämä nuotit on saatu, niin lopetetaan rekordaaminen vaikka sitten siihen. Me jatkaa sitten tätä tekemistä ja... Oho, tuo meni kyllä vähän yli, mä painoin vahingossa liian aikaisin tätä nappia. Oho, tuo jäi välistä. No onneksi aina pystyy, oho. Väärä nuottia olin pidentämässä. Joo, joo. Ja... Näin. Näin.
Oho. Tuolla jäi välistä. Joo. Katsotaan nyt, miltäs nää kuulostaa yhdessä. Okei. Okei. Mä jatkan tästä. Jatketaan tästä ensi kerralla. Mä lähden nyt uploadaa tätä YouTubeen. Pois tietenkin oikeastaan tähän loppuun, niin katsotaan, että mitä me ollaan tänään saatu tehtyä. Elikkä siis me tehtiin tosiaan tänään tuo toinen melodia. Tämä toinen. Ja sitten muokattiin vähän tätä droppia. Täällä näin. Addattiin näitä sampleja. Tuohon tehtiin tollainen väli. Kaikista kauheita meillä meni aikaa tuohon melodian keksimiseen. Tää on tällaista tää musiikin teko, että tuo melodian keksiminen ja minkä kuulonen se on, niin se on oikeastaan aika vaikeeta. Varsinkin kun pitää etsiä näitä, että mikä olisi hyvän kuulonen, ja sit pitäisi miettiä, että mikä kuulostaisi hyvältä. Et siis, jos niinku ainoastaan yksi tällainen sois, esim. Tää, niin ois se vähän tylsä kyllä dropin kanssa niinku silleen, koska sehän kuulostas niinku dropissa niinku tältä. Eli eiks ookin aika tylsän kuulonen? Niin, sen takia me saatiin tehtyä nuo kolme. Tietty, nää vois liittää yhteen. Että mä liittäisin nää kaikki yhteen tällaiseen. Mutta mä en halua sitä tehdä, koska jos mä joudun sitä muokkaamaan jotenkin, niin sit se ei oo hyvä homma. Mut joo. Tässä on. Sitten tällä me aloitettiin tämä jakso. Kuulen nyt vielä loppuun, että miltä tää nyt kuulostaa ihan niin kuin tähän saakka. Anteeksi, mä yskäsin. Noniin, jatketaan. Siis jos nyt mä nyt itse sanon, niin mä oon aika tyytyväinen siihen, mitä me ollaan niinku tehty tässä jaksossa. Et kyllä mä uskon, että tästä tulee jotain aivan upeaa, siistiä, coolia, mahtavaa. Niin, mä tiedän, että tästä tulee jotain. Mut tää jakso oli tässä. Pistä ihmeessä tykkäyksen.
pistä ihmeessä tykkäys, jos sä oikeesti haluut näitä lisää. Koska jos te ette oikeesti tykkää näistä jaksosta, niin sit mä en myöskään tee näitä jaksoja. Eli jos te siis oikeesti tykkäätte näistä, niin pistäkää sitä tykkäystä. Eikä tässä mitään. Nähdään ensi videossa tai jaksossa. Sori, mulla ei oo facecamia nyt tietokoneelle. Pitäis kyllä ostaa. Mutta ei mulla ole facecamia. Joka on toisinaan ihan hyvä juttu. Joo, eikä siinä. Nähdään ensi jaksossa. Se on Green White tässä. Heippa.